sitten sieltä Seppo Kalju. Ei, ei Kaljua! Morjesta jengi, Siniverkkarimies täällä. Tervetuloa uuden joulukalenterin sekä Money Bowlingin jaksoon. Tänään on verispesiaalijakso. Muistatko sen jakson, kun tuli koiraa? Autot meni myyntiin. Ja niin edelleen. Tänään tehdään vähän vastaavanlainen, mitä mä sanoisin, vähän niinku sama uudestaan, mut pikkusen eri palkinnoilla. Jengi! Morjesta, Lissu! No hei! Sulla on aika tommonen joulunen kostyymi. Häh? Jännittää sua tää päivä. Mitä? Kuka huutelee? Hilu, paljon keskiarvo per päivä somessa. Mitä? Ei mitään. Nyt on kuule 2:19. No niin. Heppe, mitä sulle kuuluu? Hyvää. Monta yötä jouluun, tänään on kun kuvataan. 11. Se tuli kun apteekin hyllyltä. Taimi! Hei! No niin, hei, lopetetaan alkuhössötykset. Muista tilata tää kanava, ollaan kovaa vauhtia menossa kohti targettia. Ja hei, se vielä pitää mainita. Me ollaan ehdokkaana Creator Awardsissa perhekategoriassa, niin muista käydä äänestämässä. Mä laitan ja pudotan tonne alle linkin. Rakkaat ystävät, tänään on sellaiset palkinnot, että mä näen et vielä. Mä näen näistä asioista painajaisia ja nyt varsinkin yhdestä palkinnosta. Se on niin henkilökohtainen, että ei mitään jiitä. Haluatteko kuulla palkinnot? Joo. Täällä eka palkinto. Kaikille 50 euroa. Faijalle lusikallinen skorpionia. Risteily koko perheelle. Faija leikkaa kaljun. Faija ottaa tatuoinnin. SVM eli Faija avantoon. Kuten ehkä huomaat, niin kyseessä on rangaistus Money Bowling Faijalle. Nyt laittaa niin paljon kroppaa likkoon ja... Heppe, juman keuta, nyt alas. Niin paljon laittaa kroppaa likkoon, että kyllä jännittää. Kaikista pahin mulle olisi toi, että mä joutuisin vetää kaljun, koska hei... Seppo kalju. Sä aloitat. Ja sit pumpa vai? Joo. Sopiiko kaikille, että mennään 5 kierrosta? Hyvä, Lissu, muistatko miten tää homma menee? Muistan, mutta tää on, että mä haluun silmätkin heittää. Hei, tiedätkö, me tehdään tää iltavalaistuksessa, koska mä veikkaan, että mä tuun poistuu tosta ovesta ja kovaa, ja mä en halua, että naapurit näkee sitä. Kato, mihin menee? Tatuointi. Ei! Sori! Näinkö tää lähtee? Näinkö tää oikeesti lähtee? Tatuointi. Sen, kun mä heitin siihen. Mun naama. Sun naama. Hei, nyt on tulossa niin crazy jakso, että pistä kanava tilaukseen oikeesti. Fair enough. No, mut siellä voisi ottaa. Kato, onko risteily? Ei! No niin, kato. Mitä? The Scorpion! Faijalle. Tää on siis poppamiehen habanero. Ei tää nyt toppa. Maistetaan nyt, mä veikkaan, että näitä tulee vielä. Mut jospa se ruispala lähtis tolla pois. Oli se napakka. Ihan riittävästi oli tietysti. No, kato. Risteily. No, risteily. Eikä! Mitä täällä tapahtuu? Mä alan itkeä vielä. Mennään risteilylle. Onko se mukaan joku rangaistus sulle? No on se nyt rangaistus mulle. Mä maksan ne viulut. Sä tuut taas niin mukaan valssia. Herranjumala, sekin vielä tästä. Hei, eihän tästä enää puutu mitään muuta kuin se, että mä vedän kaljuksi. Ei, missä se kalju oli? Et heitä sinne. Hilo, mä näen mitä sä teet. Kato. Ei! Kato! Kato! Faija-avanto! Oikeesti? Mitä jengi? Miten tää on mahdollista, että kaikki osuu? Koko ajan kaikki osuu. Okei. Okay. Tatuointia. Mummo jo kielti siitä, että... Joo, mun äiti muuten sanoi tosta viimeisimmän tatuoinnin jälkeen, että
Hän ei tykkää, että maalataan. Äiti, jos katsot tämän videon, niin nyt on tulossa yksi lisä. Kato, leikkaa kaljua. Ei. Hyvä. Toi ei oo kyllä mikään. Kierros 3, Lissu. Et mene ihan suoraan siihen Skorpion. Tö, Skorpion. Toimii. Ja sitten lähtee. Seppo kalju. Oho. Kato. Tatuointi! Ei vitsi. Hei, miten tää on mahdollista? Se meni ihan suoraan. Miten tää on mahdollista? 2 tatuointi. Anteeksi, äiti. Hei, mä tiedän. Hepe, sun vuoro. Mun ja Hepen jala mun taimin viereen. Ja kommentoi, mitä nää tatuoinnit vois sun mielestä olla. Ei kaljua! Sieltä toinen risteilemä. Ei vitsi. Ei. Hei. Tiedättekö mitä, ystävät rakkaat? No, en mä tiedä. 5. kierros. Eli vika. Kuka ei ole sanonut vielä 50? Ei olekaan, kun jengi on vaan ottanut näitä rankkuja mulle. Ei. Kato mikä jenkura. Ei! One more time. Let's go, boys. Sieltä lähtee. Kato! 50 kaikille! Isi maksaa. Hyvä toimi! It was at this moment that he knew. He fucked up. Onneksi tää on vikakierros. Ja Hepe. Kato. Ei! Pussi, mitä? Sä oot kyllä Hilu oikeesti kummelihahmo. Se on hei vikaheitto. Rakas äiti ja isä, älä anna tuli. Hyvät ihmiset, viho viimeinen pallo. En halua, että mut ajetaan kaaliksi. Ei. Kato! Ei. Se olisi ollut 3. tatuointi. Moneybowlingit on aina tullut perjantaisin. Jouluaatto on myös perjantai. Haluisit sä jonkun jouluaiheisen moneybowlingin? Tää oli oikeesti hirvee. Ainut asia, mitä mä toivon sulta, että sä tilaat tän kanavan. Mä lähden menee. Jotain positiivista. Hiukset ei lähtenyt. Totta, hei. Niin. Ja sä pääset virkistymään avantoon. Hei. Ai hei. Mihin sä lähet? Mä lähden menee. Aika kova jakso. Vähän niinku liiankin.